Vuosittain tuhannet pienet potilaat saavat apua lastenklinikoilla ympäri Suomen. Nyt voit tukea lastenklinikoiden kummien toimintaa ja voittaa samalla upeita palkintoja, kun lähetät sanan ARPA numeroon 17264. Voittoina on muun muassa 15 000 euron lahjakortteja, Applen tuotteita, aurinkomatkoja ja vaikka mitä. Lähetä siis heti sana ARPA numeroon 17264 ja voitto voi olla sinun.